heips! Halusin tulla juttelemaan nytten. Tulin just lenkiltä tai kävelyt sisään. Ja siis nyt on niin kuin kaikenlaista taas pääkopassa. Ja tää on lähinnä itteeni varten tää juttelu tässä, mutta jos joku saa tästä jotain irti, jos tää auttaa jotain muuta, niin aina plussaa. Ja kommentoida saa aina ja nää on näitä mun mietteitä. Muistetaan, että jokaisella on omat mietteensä ja näin poispäin. Ja tällaista, että ollaan kilttejä toisillemme. Mut niin, ne mun mietteet tosiaan on sellaisia, että melkein tulee kyynelet silmiin, kun mä taas puhun. Kun mä oon miettinyt, onko mä A, läheisriippuvainen, jota mä siis myöskin olen. Sitten mä oon miettinyt myöskin näitä kiintymyssuhdeasioita. Ristiriitaista kiintymyssuhdetta on tosi paljon miettinyt. Vetäytyvää kiintymyssuhdetta. Sitä, että mä en pärjää yksin olemisen vaikeus. Siis vaikka ja mitä on miettinyt. Jopa ihan niin kuin mennyt niin pitkälle, että onko musta narsistia tai narsistisia piirteitä. Kyllä. Tosi. Tällä hetkellä ahdistaa kaikki. Mua ahdistaa olla ihmisten kanssa, mutta mua ahdistaa olla yksin. Missään ei ole hyvä. Onneksi on terapiaa. Se on luojalle lykkynyt, onneksi sitä on. Niin silleen pystyy vähän purkaa, mutta. Nää on. Sitten mä vertaan itteeni tosi paljon muihin. Mikä ei ole hyvä juttu. Juu, ja sit tuntuu epäonnistuneelta, kun kissakaan ei oo täällä, se on siskolla. Ja sitten niin kuin ihan kaikkea. Jotenkin tuntuu vaan, en mä tiedä, epäonnistuneelta niin kuin silleen, että mä en olisi niin kuin aikuinen. Vaikka mä oon 25V. Mutta nää on näitä. Kyllähän mä maksan mun omat laskuni ja teen omat ruokani ja siivoan ja näin, mutta se, että nautinko mä mun elämästä tällä hetkellä, niin rehellisesti sanottuna en hirveästi. Mä toistan kyllä jotain traumakaavaa, jotain sellaista, että yksin pitää pärjätä ns. Tai että muihin ei voi luottaa tai jotain traumakaavaa tässä on. Se on niin perkuleen vaikea katkaista sitä tai niin kuin alkaa muuttaa. Mennä pelkoja kohden. Oi. Mutta sehän lähtee ensinnäkin siitä, että mun pitäisi puhua itselleni nätimmin. Sehän se on. Ja ymmärtää se, että mä oon mun elämän tärkein ihminen. Niin kuin te kaikki olette itsellenne tärkeimpiä ihmisiä elämässänne. Mutta myöskin tavallaan sitten taas se, että ihminen on tarvitseva. Me tarvitaan muitakin. Mutta sitten taas hyvällä tavalla sitten taas olla itsenäinen ja itsekäs. Mutta ei liian. Nämä on näitä mietteitä, mihin mä oon nyt niinku takertunut niin pahasti, että mä en tiedä, että tästä mun elämästä ei tällä hetkellä tule mitään. Ahistaa vaan koko ajan. Että sellaista. Ja sitten on saanut sitten epävakaa persoonallisuushäiriö. Se diagnosoitiin mulle. Että se jäätävä tyhjyys, mikä täällä sisällä on. Tai se semmonen jäätävä, niin kun, että jos mun sisälle niin kun huutas, niin kaikuis. Siltä se tuntuu. On niin mielettömän painava paine ja tunne, että mä en riitä, mä en ole niin kun tarpeeksi, mä en ole jotain. Ja kelle mä en ole tarpeeksi? No itselleni. Nämä on vaan mun omia päähänpinttymiä, että mä en olisi riittävä.
Toki sitä on hoidettu läpi elämän, mutta niin kuin, tai kokemuksethan niin kuin muokkaa, miten alitajunta ajattelee, mutta se, että nyt kun mä tiedän sen, niin mun pitäisi alkaa tekemään oikeasti sille jotain. Esim. Oikeasti katsoa peiliin ja sanoa, että sinähän riität. Sinähän riität juuri sellaisena kuin sinä olet. Ja nyt sisäisen lapsen meditaatioita pitäisi tehdä enemmän ja pitäisi niin kuin sitä ja tätä ja tota. Mutta sitten jotenkin samalla niin kuin on tosi raskasta miettiä, kuinka paljon sitä joutuu näkemään ns. Vaivaa, että elämästä tulee ns. Tai siis niin kuin nautinnollista. Mutta sellaisia mietteitä tähän maanantai-iltaan. Ruoka on tuossa tuloillaan. Joku hius on silmässä. No mä rupean kaivaa sitä hiusta silmästä ja tekemään ruokaa ja kuuntelen jotain podia ja sen semmoista. Mut kiva, jos jaksoi tätä löpinää kuunnella, että jos saat tästä jotain irti tai haluat kommentoida jotain, niin ilomielin lueskelen. Lueskelen, jos on videoideoita, mitä vois vaikka tehdä, mutta lähinnä tää on nyt vähän videoblogimaista tää mun videointi, että lähinnä näitä mun mietteitä haluan tallentaa itselleni, että voin joskus katsoa sitten, kun olen päässyt elämässäni eteenpäin, että sinä, Daniela, riität, sinä pärjäät, sinä oikeasti olet hyvä. Hyvää päivän jatkoa teille kaikille.